Harri Ketamo on tällä hetkellä Satakunnan ammattikorkeakoulussa, mutta hän on myös yrittäjä ja on esimerkki siitä, miten omasta tutkimuksesta nostetut asiat voidaan viedä liiketoiminnaksi. Ja Harrin tutkimushan on ollut koko ajan oppimisteknologian sopeutuvien ympäristöjen teknologian rakentamista ja niiden kokeilemista erilaisissa oppimiseen liittyvissä tapauksissa ja vähän muuallakin. Mut varmaan kuulemme tästä ja ole hyvä, Harri. Joo, kiitos. Iltapäivää munkin puolesta. Mä puhun tänään yleisesti teemalla Future Learning. En sinänsä aio ottaa kantaa siihen, että miten ihmisen biologinen tausta oppimisessa tulee muuttumaan. Se on aika hidasta. Psykologinen tapa oppia muuttuu ihan varmasti, kun meidän mediaympäristö on muuttunut nopeampi, ärsykkeiseksi ja niin edelleen, mutta en mä siihenkään hirveästi viittaa. Mä puhun meidän tämän hetken ympäristön isoista teemoista, joista isoimpana mä nostan esille sen, että kun me summaillaan erilaisia raportteja maailmalta, niin me päädytään siihen, että maailmassa on noin 1 miljardi ihmistä, ketkä ei saa haluamaansa koulutusta. Näistä 300 miljoonaa, voi olla vähän enemmänkin, on lapsia, jotka ei saa perusopetusta, eli lukemaan, kirjoittamaan, laskemaan. Osa niistä kyllä on koulussa, mutta kun kaikkialla maailmassa koulu ei ole sellainen, missä edes välttämättä se opettaja osaa laskea. YK-virallisten raporttien mukaan noin 100 miljoonaa lasta ei pääse ollenkaan kouluun. Mutta tuossa summassa on yli puolet, merkittävästi yli puolet, itse asiassa työelämäopetusta oppimista tarvitsevia ihmisiä. Eli niitä, jotka tarvitsee jotain uutta selviytyäkseen ihan normaalista työstään. Ja tämä on monen puron summa, sitä ei voida summata yhteen, mutta jokaiselle tulee mieleen, että katso YouTubesta tai kysy Googlelta. Mutta itse asiassa nykyisen informaatiomäärän aikaan niin ei edes YouTube ja Google ratkaise tuota ongelmaa, onneksi. Mutta lähdetään taustottaa minkä takia. Mä jaan esitykseni 3 tällaiseen pääteemaan. Näissä hiukan hypitään teemasta toiseen ristiin, mutta ensimmäinen pääteema on tavallaan saavutettavuus ja skaalaus, siis kuinka laajalle voidaan jaella, kuinka isoille ryhmille. Toinen pääteema on pelillistäminen tai pelillistyminen. Monet meidän asiat pelillistyy, haluttiin tai ei. Ja kolmas pääteema on data science nimellä, tarkoittaa big dataa, tekoälyä, tiedon louhintaa ja niin edelleen. Mutta näiden 3 pääteeman puitteissa mietitään, mitä oppiminen on sitten 2020 tai niillä nurkilla. Aloitetaan saavutettavuudesta tai jakelusta. Opettajuus muuttui jo viime vuosituhannella, tai viimeistään kun Google yleistyi. Eli meillähän oli aikanaan ajatus, että opettaja on ikään kuin portti tai tiedonjakaja, jonka kautta sitten opiskelijalle tulee pääsy siihen tietoon. Tämä on nyt sitten unohdettu jo kauan sitten, ja itse asiassa Googlelta voi kysyä mitä tahansa ja saa ihan osuvia vastauksia ihan mihin tahansa. Eli informaation saavutettavuus on niin iso, että opettajuutta tai opettamista ei voida pitää informaation jakamisena, eikä millään tavalla niin kuin siihen, että vain täältä saat tietoa. Osa jakelua, paitsi Google muutti informaation jakelun saavutettavuuden, niin meidän oikeastaan kaikki jakelu- tai saavutettavuusprosessit on muuttunut. Spotify nyt esimerkkinä musiikista. Ei tarvitse mennä kuin 20 vuotta taaksepäin, niin musiikki ostettiin levykaupoista. LP:itäkin sai vielä silloin. Digitaaliset kanavat alkoi yleistymään. iTunesin kautta ostettiin biisi kerrallaan, levy kerrallaan, kunnes tänä päivänä Spotify kuukausimaksulla kuunnellaan musiikkia. Tämä on merkittävä muutos, siitä paitsi kuluttajalle, niin myös artistille. Totta kai artistin, niin ja puhumattakaan levyyhtiöstä, mutta siis niin kuin artistin ansaintalogiikkakin muuttui merkittävästi. Levymyynti ei enää tuota samalla lailla kuin ennen. Keikkamyynti, brändi tulee paljon merkittävämmäksi. Se, että onko se hyvä vai huono, en mä siihen ota kantaa, siihen saa etujärjestöt ottaa kantaa, mutta muutos on ollut merkittävä joka suhteessa. Mutta meillä on sama meneillään oppimisessa, haluttiin nähdä sitä tai ei. Tämä kuva on Courseran etusivulta. Coursera on, voisinko sanoa, että se on oppimisen yksi Spotify.
Coursera on tarjolla huippuyliopistojen kursseja, joille kuka tahansa voi osallistua. Kurssille voi osallistua ilmaiseksi, suorittaa sen ilmaiseksi, ja jos haluaa todistuksen, niin se maksaa muutaman kympin. Kursseja siis pitää huippuyliopistojen proffat, ja ne on erittäin korkealaatuisesti toteutettu. Ja idea, miksi ne voidaan jakaa ilmaiseksi maailmalle, on se, että ryhmäkoko ei ole 20, ei ole 22. Itse asiassa me ei edes keskustella ryhmäkoosta, koska se on kaikki, ketä haluaa. Isoimmat ryhmäkoot on ollut 160 000. Ja sen vetää yksi opettaja plus tuotantotiimi, tai opettajatiimi ja tuotantotiimi läpi. Eli meidän skaalaus on jotain ihan muuta kuin mitä me ollaan keskusteltu. Ja oikeastaan tässä, niin kun me mietitään digitaalisuuden mahdollisuuksia skaalata meidän ryhmäkoko siitä 20 100 000, niin meidän täytyy niin kuin ruveta miettimään, että tällaiset perinteiset keskustelut, että minä en voi opettaa, kun ryhmäkoko on 22, voidaan unohtaa. Täytyy miettiä jotain muuta. Ja nyt mä korostan, usein kun mä oon tästä puhunut, niin mut on ymmärretty väärin. Kun puhutaan esiopetuksesta tai päiväkodeista, me ei voida skaalata ryhmäkokoa. Se on ihan erilaista kuin yliopisto-opetus. Meidän pitää nähdä se ero. Eli pienelle lapselle on ihan välttämätöntä, että ryhmäkoko on joku rajallinen, ei 100 000. Mutta aikuiselle ihmiselle, ketä saattaa jopa tulla työskentelemään 1000 ihmisen tiimissä, niin ei se saa olla rajoite, että onko mulla 20 ryhmässä vai 40. No toinen puoli näitä massiivikursseja on tietysti se, että mitä yliopistot niistä haluaa. Alustojahan siis on monta. On Coursera, joka on puhtaasti kaupallinen, jonne pääsee vain huippuyliopistot. Sitten on edX-konsortio, joka on oikeastaan MITin, Harvardin ja Stanfordin, emme koko historiaa läpi, mutta näiden kolmen ympärille kehittynyt nykyään 100 tai jopa satojen yliopistojen konsortio. Paljon löytyy pienempiä ikään kuin alustoja, mutta Courserassa on yksistään 15 miljoonaa opiskelijaa kirjautuneena, että se on aika iso potentiaali niille, ketkä Courserassa kursseja pääsee jakamaan. Mutta kuka niistä on kiinnostunut myös? Courseralla on LinkedInin kanssa jonkunlainen partnershipi, eli Coursera jakaa käyttäjän luvalla joitain tietoja LinkedInille, joka siis lähinnä keskittyy siihen, että kun mä suoritan kurssin tai kursseja Courserassa, mä voin päättää, että näkyykö ne myös mun LinkedIn-profiilissa. LinkedInhan on tällainen niin kuin ammattimainen verkostoitumistyökalu, ehkä toisessa päässä sitä Facebookia, joka on ehkä sitten sellainen hömppäprofiloitumistyökalu. Mutta siis LinkedIn on jossain määrin vakavasti otettava. Ja se, että mä voin esittää mun todistuksia tai suorituksia LinkedIn-profiilissa, on ikään kuin yksi todistus. Mä palaan myöhemmin tähän teemaan esityksessä, mutta siis meidän tällainen globaali kurssitarjonta, huippukurssitarjonta, jota tuskin kukaan kyseenalaistaa. Mä en henkilökohtaisesti usko, että maailmasta löytyy monta ihmistä, ketä voi sanoa, että Nobelin saanut professori pitää huonomman kurssin kuin minä. Niin noin. Ne on siis kovia kursseja. Ja kun mä voin esittää niitä jossain mun CV:ssä, niin loppujen lopuksi siitä tulee tietynlainen luottamusjärjestelmä. Isoista toimijoista sekä opetuspuolella, isoista toimijoista tällaisena verkostoitumisalustoina. Eli datalla on oma arvonsa. Työelämäpuolella on omat alustansa. Udemy on ehkä tämän hetken isoin työelämäkursseja tarjoava alusta. Udemyn ansaintalogiikka on hiukan toisenlainen kuin Coursera ja edäksen. Udemyssä maksetaan, kun menee kurssille. Siinä mielessä se on lähempänä perinteistä, vaikka nyt sitten oppimateriaalia. Kun mä menen kirjakaupasta hakeen kirjan auton moottorin korjaamisesta, niin mä maksan sen etukäteen ja saan kirjan. Ihan yhtä lailla, kun mä menen kurssille, jossa käydään läpi nytten homekorjaamisen 2016 periaatteet, niin mä maksan siitä etukäteen ja käyn sen kurssin. Se on suoritettu sen jälkeen. Laadun varmistuksesta vastaa aina kurssin pitäjä, että tietyllä tavalla niin kuin tonne voi olla mukana huonoa materiaalia, hyvää materiaalia, mutta yhteisöalustassa on se hyvä puoli, että huono materiaali ei saa yleensä montaa tähteä, kun siis kurssin käynnin jälkeen se ränkätään ja 4-5 tähden materiaalit on luultavasti hyviä. Eli toi markkina pitää itse myös huolen, että siellä on joku laatu olemassa. Sinänsä Udemy itse ei muuta kuin tsekkaa, että materiaali on laillisesti omistettu, eikä sisällä USA-lain näkökulmasta kiellettyä materiaalia. Mutta toi Udemy-alustana mä
jatkan siitä, koska mä oon tuottanut Satakunnan ammattikorkeakoululle ja Metropolia ammattikorkeakoululle tällaisen lääkelaskentaan liittyvän muukkikokonaisuuden. Ja me päätettiin sen jakelukanavaksi ottaa Udemy useasta syystä. Ihan eka on se, että me ei päästä tuolla konsortiolla Coursera. Mutta ei oteta siitä sen enempää. Eli Coursera on kiinni yliopistolta, joilla ei ole rankingia. Mutta Udemy on oikeastaan meille paljon oikeampi alusta. Meidän ei pidä ammattikorkeakouluna tai ammattikorkeakouluina edes kilpailla akateemisten lääketieteen opintojen kanssa, koska lääkehoito, sillaisena kuin me se opetetaan, on suunnattu sairaanhoitajille, terveydenhoitajille, ammatillisella puolella lähihoitajille. Ja itse asiassa maksava asiakaskunta on 1000-kertainen verrattuna lääketieteen opiskelijoihin, koska lääkehoito passii uusiin kaikki sairaanhoitajat 3 tai 5 vuoden välein maasta riippuen. Eli asiakaspotentiaali on järjettömästi isompi, kun me ei tällä kurssilla edes yritetä antaa lisenssiä tai lupaa, vaan me todetaan, että tämä on oppimateriaali, jolla menet suorittamaan kurssin paikallisen järjestelmän mukaisesti tai luvan kuntoon paikallisen järjestelmän mukaan, niin meillä ei ole laadunvarmistuspaineita. Mutta meillä on kurssi, jolla on mahdollisuus saavuttaa, hieno määrä olisi sanoa, että 10 miljoonia, mutta oikeasti ei me olla saavutettu kyllä kuin joitakin tuhansia vasta, mutta tämä on alkua. Tuossa on meidän kurssille tulijoiden jakaumaa alkusyksystä. Nähdään heti, että USAssa siinä on tuollainen väriskaala, että mitä sinisempi sen enemmän väkee. Joo, siellä näkyy ihan asteikkokin. Eli mitä sinisempi sen enemmän osallistuja. Suurin osa on USAsta. Sen jälkeen värisävyt ei erotu, mutta Kiina on yllättävän iso. Mutta se, mitä mä itse tässä nyt hehkuttaisin, on se, että meillä on asiakkaita tai oppilaita kaikilta asutuilta mantereilta. Eikä me olla tehty markkinointityötä kuin parissa maassa. Et siinä mielessä tällainen Udemyn kaltainen globaali markkinapaikka, jossa on siis rekisteröityneenä yli 10 miljoonaa ihmistä, ketkä haluaa oppia jotain, antaa hirveän mahdollisuuden jaella materiaalia. Meidän opettajien näkökulmasta taas tämä koko homma on ollut niin päin, että tämä ei tuota heille ylimääräistä työtä. Eli meillä on tässä ikään kuin kolme tällaista kärkiteemaa, millä me ollaan nämä muukit tuotettu ja miksi. Ensimmäinen ja tietysti isoin on se, että opetusvienti on nyt iso teema ja sitä täytyy tehdä, jotta saadaan tuloja myös meidän opetussektorille vedettyä sieltä maailmalta. Ja siihen tämä iso markkinapaikka on järjettömän hyvä. Monet on kysellyt multa, että miksei me pystytetty omaa, siis OpenEdX, yhden alustansa ladattua ja vietyä koulun servereille. Kuinka moni teistä menisi vaikka openedx.samk.fi? Ihan tuosta niin kuin lonkalta osaisi mennä katsoa. Ei kukaan. Arvatkaa, kuinka moni maailmalta. Ei yksikään. Sen sijaan Udemy on brändi. Sinne menee kaikki, ja kun päästään Udemyn etusivulle, niin latauksia tulee. Eli Udemyn etusivulla me ei vielä olla, mutta silti niin kuin, se on ihan mittavasti näkyvämpi paikka. Toinen puoli on oikeastaan meidän oman opetuksen kehittäminen. Nyt kun meillä on tehty massiivikurssia, muuten unohtu sanoa, yksi iso idea on se, että siellähän ei ole kuvattuna 2 tuntia, kun minä puhun niitä sun näitä, vaan se on enemmän BBC:n dokumentti palasteltuna oppimisen kannalta mielekkäiksi kokonaisuuksiksi lisättynä tehtävillä. Eli kun mietitte, mitä tuolla massiivikurssilla tarjotaan, niin miettikää enemmän BBC:n dokumenttia muutettuna interaktiiviseksi, niin ollaan lähempänä totuutta. Kun meillä on hyvin tehty materiaali, niin meidän opettajat voi kääntää oman opetuksen niin päin, että sinne luokan eteen ei välttämättä tarvitse enää mennä 20 kertaa juttelemaan samat asiat, vaan voidaan todeta, että ennen tunnille tuloa katsotte tämän luennon. No, se luento on ehkä vain 3 minuuttia, koska se on vähän tiivistetty. Ja luennolla keskitytäänkin tekemään harjoituksia, ryhmätöitä, joihinkin ongelmiin, missä sitten opettaja toimii enemmän tuutorina tai mentorina, coachina, auttaa opiskelijoita eteenpäin ja yrittää keskittyä niiden opiskelijoiden ikään kuin tiedonhaun, tiedon omaksumisen haasteisiin, unohtamatta sitten niitä, että kellä on enemmän tarvetta opetukseen, niin ne saa myös enemmän aikaa. Eli sitä kautta me voidaan muuttaa meidän opetusta myös niin kuin, voisiko sanoa, modernimpaan suuntaan. Flipped learning tai flip on tällä hetkellä yksi teema, jonka ympärillä paljon puhutaan. Että kun aikaisemmin tultiin kuuntelemaan luento ja kotiin tekee harjoitustöitä, niin nyt kotona kadotaan ennen luento ja tullaan kouluun tekemään harjoitustöitä ryhmässä. Tämä on tavallaan iso muutos. Tällä ei välttämättä suoraan nosteta oppimistuloksia, mutta me nostetaan motivaatiotasoa ihan hirveästi. Ja välillisesti ajan kautta se vaikuttaa myös oppimistuloksiin,
vähentää dropouttia, joka itse asiassa on aika iso ilmiö tai ongelma, noin niin kuin yleisesti. Kolmas syy, minkä takia me ollaan tehty massiivikurssit, on oikeastaan opiskelijoiden sisäänheittoväylä. Meillä on tolkuttomasti nuoria, jotka miettii, että mitä olisi kiva tehdä. Lukiossa on vapaa-valintaisia kursseja. Nyt näitä massiivikursseja, joille siis opiskelija voi tulla, nämä on ensimmäisen vuoden opintoja, niin voi tulla aika lailla vaikka lukion kolmosella aloittaa tekemään. Niin opiskelija saa käsityksen, mitä tämä ala on, suoriudunko mä tästä. Ja itse asiassa, koska lääkelaskenta on yksi sairaanhoitajan ensimmäisen vuoden haastavia opintoja, niin kun se on tehty, niin opiskelijan on aika kiva tulla. Vielä toistaiseksi tämä ei ole sisäänottokriteeri, eli voitaisiin sanoa, että kun olet tämän kurssin suorittanut, niin tervetuloa opiskeleen. Se ehkä vaatisi laajempia kokonaisuuksia, mutta itse näkisin, en voi luvata, ei ole pienintäkään valtuutusta siihen, mutta itse näkisin, että tietyllä tavalla ennakkoon osoitettu kiinnostus selkeästi näitä ammatillisia opintoja kohtaan voisi olla hyväkin sisäänoton väylä. Helsingin yliopisto on kokeillut ohjelmoinnin sisäänotossa massiivikursseja erittäin hyvin menestyksin. Massiivikurssin kautta sisäänotettujen keskeyttäminen on hieman vähäisempää kuin muiden, mutta ennen kaikkea massiivikurssi sisäänotossa käyneet ovat päässeet mittavasti paremmin sisään perinteisen pääsykokeen kautta, joka viittaa siihen, että se massiivikurssi on ollut hyvä treeni pääsykokeeseenkin. Mutta tämä on tietyllä tavalla tämä kolminaisuus, että jakelu massiivikurssien kautta itsessään ei ole vielä oikeastaan iso juttu. Iso juttu on se, että miten se liittyy meidän kaikkeen toimintaan, sekä kansainväliseen omaan nykytoimintaan että meidän rekrytointiin. Ja jos me tällä kokonaisuudella saadaan vaikka lyhennettyä meidän omia opiskeluaikoja, saadaan säästettyä resursseja, se on asia, jota kannattaa ihan strategisesti miettiä. Ei pelkästään IT-osaston, vaan ihan johtoryhmätasolla. Mutta meillä on käymättä läpi oikeastaan, mä sanoisin, että isoin muutos meidän verkkokäyttäytymiseen. Vielä 15 vuotta sitten, ehkä jopa 10 vuotta sitten, softat ostettiin kaupan hyllyltä ja asennettiin koneisiin. No, jotkut kävi lataamassa ne peer-to-peer-networkista, mutta se ei ollut niin kuin ok silloin. Tänä päivänä kaikki softat ostetaan erilaisista sovelluskaupoista. App Store on varmaan tunnetuin, koska App Store tai Play on nyt sitten tunnetuimpia tai niitä, mihin tämä sovelluskauppa keskittyy, mutta yhtä lailla niin Windowsin, Macin, melkein kaikki softat ostetaan sovelluskaupoista. Ja tämä on yksi potentiaali, mitä me ei olla opetuspuolella ollenkaan tarpeeksi mietitty, mitä se mahdollistaa. Nyt mä siirryn mun edellisen startupin teemoihin, eli Skill Pixels. Me tehtiin lasten pelejä ajatuksella, että koska 300 miljoonaa lasta ei pääse kouluun, mutta niistä 200 miljoonaa pelaa online-pelejä, niin koulun pitää olla online-peli. Ja tällä taustalla siirrytään kohtaan gamification. Mä taustatan hiukan pelillistämistä, koska siinä tulee äkkiä, nyt kun mä puhun seuraavaksi pelkästään sovelluksista, niin pelillistäminen ei ole missään nimessä sovellusten tekoa. Me ei tehdä nättejä appeja App Storeen pelillistäessä, vaan me mietitään isoja mekanismeja, miten niistä saadaan palkitsevimpia, miten niihin saadaan ikään kuin flow sisälle. Tuossa on esimerkki tällainen Recycle Bank, joka on, kyllä se tekninen sovellus on noin niin kuin lähtökohtaisesti, mutta Recycle Bankin idea on se, että kun ihminen kierrättää jotain, se kerää itselleen pisteitä hiukan eri mekanismoilla, että mistä jätteistä saa mitäkin pisteitä, tai anteeksi, ei jätteistä, vaan mistä raaka-aineista saa mitäkin pisteitä. Ja noin. Keräämällä niitä pisteitä, niin voi ostaa erilaisia asioita niistä kaupoista, mitkä on mukana tässä Recycle Bank-jutussa. Ja niitä pisteitä voi siis muuttaa ostoksiksi. Tämä on USA:ssa toimiva juttu ja on vähentänyt mittavasti niillä alueilla, missä tämä on lyönyt läpi, niin jätteen ikään kuin jätteen määrää. Siis niin pitkälle kuin mä ymmärrän, niin USA-jäteongelma on ihan eri luokkaa kuin meidän. Meillä ei ole ollenkaan jäteongelmaa verrattuna heihin. Niin tämä on tietynlainen avaus siihen, että miten pelillistämällä kierrätys me saadaan jotain oikeasti aikaiseksi. Mutta toi lähinnä sen takia, että pelillistäminen siis ei ole mitään pikkukikkareiden tekoa, vaan siis sillä voi olla oikeasti yhteiskunnallisestikin merkittäviä
seurauksia. Mutta kaikessa pelillistämisessä oikeastaan ydin on siinä, että kun me ajatellaan flowta, flow-teoriana kuvaa niin kuin sitä, että kun sä oot uppoutunut johonkin niin, että ajantaju vääristyy, yhtäkkiä kuluu 2 tuntia. Tunnet, että hallitset asian ja oot hyvin motivoitunut tekemään eteenpäin, niin silloin voidaan ajatella, että henkilö on flowssa. Flown oikeastaan 2 keskeistä mahdollistajaa on se, että meillä on niin kuin taidot ja toisaalta haasteet tasapainossa. Tuossa kuvaajassa nyt sitten, jos on tämä X-akseli, on meidän taidot ja Y-akseli haasteet. Jos meidän taidot on hirveän isot verrattuna haasteeseen, me ollaan alueella, jota voidaan pitää turhautumisena. Tehdään rutiinijuttuja. Vähän sillanne, että jos 4-luokkalainen, ketä on hyvin oppinut laskemaan, niin saa niitä yhteenlaskuja lukuväliltä 1-10, niin turhautuu muuten tosi nopeasti. Toinen puoli, jos meidän taidot on hyvin maltilliset ja haasteet korkealla, se aiheuttaa ahdistusta. Eli siis siinä mielessä niin kun flown kannalta tärkeää on, että taidot ja toisaalta vaativuustaso, haasteellisuus on tasapainossa. No siis tämähän ei ole mitään ihmeellistä, tämä on aivan umpiselvää. Oppimisessa kuin yhtä lailla työelämässä. Tämä ei ole ollenkaan työelämästä pois, koska niin kun yhtä lailla työelämässä, jos mä joudun tekemään rutiinityötä, luultavasti turhaudun. Okei, se voi olla ihan ok työnä, jos niin kun mä voin tehdä sitten merkityksellisesti jotain muuta. Toinen puoli on oikeastaan pahempi, että jos työelämässä mun taidot on koko ajan pienemmät kuin haasteet, niin se aiheuttaa ahdistusta, stressiä, jopa työtehon vähenemistä. Eli siinä mielessä, niin kun mä jopa sanoin, että vaikka mä nyt puhun opetuksesta, niin pelillistämisellä on työelämän puolella paljon enemmän, paljon suuremmat mahdollisuudet kuin oppimisessa. Nyt tämä ilmiö lähtee kuitenkin oppimispuolta hyvin pitkälle, mutta katsotaan mihin se menee. No flown tavallaan tärkeät pilarit oli toi haastetaso ja, tai haasteet ja taitojen sopiva kombinaatio. Oppimisen puolella yksi keskeisiä teorioita on tällainen lähikehityksen vyöhyke, Zone of Proximal Development, jonka idea on se, että me puhutaan jälleen kerran niin osaamisen ja haasteiden välisestä suhteesta. Oppimista tapahtuu alueella, jossa meillä on ikään kuin sopivasti osaamista, mutta pikkasen kovemmat tavoitteet. Eli tässä kuvaajalla jälleen niin turhautumisen alueella me käsitellään meille ennestään tuttuja asioita. Ahdistusalueella, jos verrataan taas se 4-luokkalainen, niin se turhautuu, kun se joutuu laskemaan liian helppoja yhteenlaskuja. Mutta jos 4-luokkalainen, ketä just tutustui murtolukuihin, pistetäänkin ratkaisen toisen asteen yhtälöä, se ahdistuu, koska sille ei ole vielä välineitä mennä niin pitkälle. Ja lähikehityksen vyöhykkeen teorian mukaan oppimista tapahtuu silloin, kun me mennään meidän nykytaitojen ylärajalla ja joko ihminen, teknologia tai joku muu ikään kuin reaalimaailman objekti auttaa meitä siirtymään ikään kuin eteenpäin. Opettaja on tässä varmasti paras, mutta erilaiset tekniset sovellukset, alustat, pelit voi olla se tekijä, joka niin kuin auttaa meitä nostamaan nykytasoa aina kerta kerralta ylöspäin hyvinkin motivoivalla tavalla. Mutta nämä tavallaan flow ja lähikehityksen vyöhyke on sellaiset taustateoriat, mitä mä haluan nostaa esiin, kun puhutaan pelillistämisestä oppimisen yhteydessä. Sitten tuohon meidän sovellukseen, mitä on tehty. Eli meidän virtuaalikoulu, joka jaeltiin pelinä App Storessa ja Playssa ja Chrome Storessa ja kaikkialla, niin idea on se, että itse asiassa siinä koulussa niin lapset pistetään opettajiksi. Lapset opettaa pelihahmoilleen matikkaa, kieliä, luonnontieteitä. Ja itse asiassa ennen kuin ne voi opettaa, niiden pitää ottaa selville. Selville voi ottaa vaikka yrityksen ja erehdyksen kautta, joka se on yleensä tehokasta, mutta vielä parempi on, kun kyselee kavereilta, isosiskoilta, vanhemmilta, opettajilta, jolloin se lähikehityksen vyöhyke tuleekin jostain ihan muualta kuin tuon pelin sisältä. Peli on vaan motivaattori, joka pakottaa ikään kuin lapsen kyselemään, selvittämään ja nostaa sitä taitotasoaan kerta kerralta, jotta sen pelihahmo selviytyy pelimaailmassa. Periaatteessa siis tällainen pelimaailmaan siirretty oppiminen, niin voitaisiin ajatella niin, että me voidaan samalla määritellä ne oppimisen perusedellytykset, jotka on ikään kuin aikaisempi tieto. Jos me mietitään, että lapsi
Kaikki, mitä me opitaan, tapahtuu sitä, että me havainnoidaan ympäristöä, käsitteellistetään asiat ja kiinnitetään ne meidän olemassa olevaan ajattelurakenteeseen. Nyt kun lapsi näkee jossain tuollaisia ötököitä, mitkä on, millä on pyrstö ja ne ui vedessä, lapsi alkaa muodostaa kalan käsitettä. Hiukan myöhemmin lapsi pystyy yhdistelemään, että on erilaisia kalalajeja, kuten hauki, lohi ja valas. Mutta niillä kaikilla on samat ominaisuudet, eli pyrstö ja ne ui vedessä. Tämä on ikään kuin oppimista. Me lisätään uusia havaintoja, tarkempia havaintoja olemassa olevaan rakenteeseen, ja se on oppimista. Mutta oppimisen kannalta toinen, varsinkin jos me puhutaan tavoitteellisesta oppimisesta, on niin puhuttu käsitteellinen muutos. Eli jossain vaiheessa lapselle selviää, että sillä valaalla onkin enemmän nisäkkään ominaisuuksia, kuten synnyttää, hengittää ilmaa, rintaruokinta, niin edelleen. Ja silloin lapsi ikään kuin siellä käsiterakenteessaan uusien havaintojen pohjalta ymmärtääkin, että valas on itse asiassa lähempänä norsua kuin muita kaloja. Vaikka silti aikaisemmin kuvittelin, että valas on kala ja se toimii kuin kala, mutta itse asiassa se kuuluu toiseen ryhmään. Tätä tarkoitetaan käsitteellisellä muutoksella ja tällaisten ikään kuin omien virhekäsitysten oikaiseminen on todella tärkeä osa oppimista. Ilman tätä ikään kuin käsitteellistä muutosta me eletään tietynlaisessa väistämättä illuusiossa, joita me tehdään, kun me tehdään virhetulkintoja meidän havaintoista. Siis kukaan ei pysty tekemään aina oikeita tulkintoja. Se on, sanotaanko, suhkot luonnollakin. Mutta miten tämä viedään peliin? Esimerkiksi matematiikassa tämä on hyvin helppo rakentaa niin, että pelissä ensin opetellaan tunnistaa lukumäärät, yhdistellään lukumääriä numeroihin, siis mulla on nyt liikaa laitteita kädessä, mutta se niin kuin, että tämä vastaa kahta ja symboli kaksi on tämä. Me opetaan yhdistelemään nämä perusilmiöt, koska hirveän iso osa esimerkiksi matematiikan ensimmäisten vuosien vaikeuksia liittyy siihen, että joku erittäin tärkeä asia on liian pitkään ymmärretty väärin. Eli lukumäärien, numerosymbolien ja ennen kaikkea tämä kohta. Numerosymbolien ja lukumäärien yhteys lukusuoralle. Jos lapselle jää tai on epäselvä käsitys, että miten asiat menee lukusuoralla, mitä ne on lukumäärinä, mikä on enemmän, mikä vähemmän, niin voi olla aika varma, että kymmenylitys on haastavaa, varsinkin taaksepäin eli vähennyslaskuna. Ja näitä me voidaan paitsi opettaa peleillä, me voidaan tuottaa ihan rajattomasti toistoja niissä kohdissa, mitkä on vaikeita, me voidaan träkätä, mitkä kohdat on kyseiselle lapselle vaikeita, niin me voidaan antaa motivoivaa palautetta. Koska oikeastaan pelissähän on sellainen tilanne, että kun lapset pelaa pelejä, niin se on peli. Me ei olla koskaan missään havainnoinnissa törmätty, että joku lapsi rupeaa selittämään, että mä olin tyhmä, mä en osaa tätä. Vaan selitys on aina se, että mun hahmo on tyhmä, sitä täytyy kouluttaa lisää, tai mun täytyy kysellä kavereilta vähän lisää. Ja koska kyseessä on peli, niin kaverithan neuvoo ilman, että tätä toista kaveria pidetään hölmönä. Ne neuvoo Clash of Clansissakin toisiaan. Ne neuvoo tässäkin toisiaan. Eli sama, mikä luokkatilanteessa ei onnistuisi, että niin kuin kaksi kaverusta neuvoo toisilleen matematiikkaa ilman, että siinä tulee asetelma, että toinen on hyvä ja toinen huono, pelissä ne voi aivan hyvin jakaa tätä. Siinä ei ole pienintäkään ongelmaa. Jolloin niin kuin tavallaan lapsen näkökulmassa se pelaa peliä hyvin motivoituneesti. Molemmat, lapsi, opettaja, vanhempi näkee tuollaisen ikään kuin pelin polun. Tyypillinen peleissä, että sä etenet jotain polkua tai sulla on menurakenne, jossa seuraava leveli aukeaa, kun edellinen on suoritettu. Eli siis peleissä me voidaan lisäksi kontrolloida, että lapsi, joka ei osaa vielä pistää lukuja lukusuoralle, ei voi mennä pelaamaan yhteenlaskua. Mutta sitten kun lukusuoran laittaminen sujuu, on yhteenlaskunkin valmiudet olemassa ja leveli aukeaa. Kukaan ei kiukuttele, että se yhteenlaskuleveli ei ole auki, vaan ymmärretään, että mun täytyy saada lisää pokaaleja, pisteitä, tähtiä. Lukusuora leveliltä. Ja tämä on oikeastaan pelien iso vahvuus, mitä meillä ei, niin palataan taas flowhun, mitä meillä ei koulussa ole. Me ollaan aika usein koulujärjestelmä, siis Suomessa se on näin, ja melkein kaikkialla muuallakin maailmassa, rakennettu vuosiluokille, jossa nyt sitten, tässä on oikein pointterikin, siirrytään näin päin, jossa niin, tämä ykkösoppija ei ole välttämättä maailman nopein oppija. Ensimmäisen luokan aikana se suorittaa tai oppii 70% asioista, joita tavoitteen mukaan tulisi oppia ensimmäisenä vuonna.
Samasta syystä ei tämä henkilö voi toisena vuonna oppia 130%, koska sillä on 30% aukko, vaan se oppii entistä vähemmän toisena vuonna, ehkä 50%. Kolmantena vuonna 30% ja niin edelleen. Minään vuonna ei tule yli 100% oppimista, koska pohja puuttuu. Ei mahda mitään. Sitten meillä on oppija 2, joka on aika nopea taas. Se tekee ekana vuonna melkein 2. Toisena vuonna, no, se tekee uudestaan ne täsmälleen samat tehtävät, mitkä se teki ekana vuonna, ja sen jälkeen vähän päälle. Kolmantena vuonna uudelleen taas samat tehtävät, eli henkilö tekee vuosi toisensa jälkeen samoja jo opittuja asioita uudelleen ja uudelleen. Eli molemmissa tapauksissa meillä ei ole taidot ja haaste tasapainossa. Hitaampi oppija ahdistuu, koska häneltä vaaditaan enemmän kuin mihin hänen taidollaan päästään. Nopeampi oppija turhautuu, koska hän ei saa haasteita. Eli siis oikeampi ratkaisu, ainakin tällai pelintekijän näkökulmasta, on se, että me muutettaisiin meidän opetussuunnitelma leveleiksi. Ykkösoppija suorittaa leveleitä omaan tahtiinsa, aloitetaan numeroista, järjestyksestä, ja tällä hetkellä hän opettelee yhteenlaskua. Hän on siihen hyvin motivoitunut, koska taidot ja haaste on tasapainossa. Oppiminen on hitaampaa kuin kakkosoppijalla, mutta hän on motivoitunut, koska hän pystyy tekemään just sillä omalla lähikehityksen vyöhykkeellä työtänsä. Oppija 2 puolestaan on, mikä siellä on, 107 levelillä. Murtolukuja opettelemassa. Hän on edelleen kans motivoitunut eikä rupea piirtelemään pulpettiin, koska voi edetä omien taitojen ja haasteiden mukaan. Ja tämä on oikeastaan sellainen, meidän pelihän noudattaa nyt jo tätä logiikkaa, mutta tämä peli on vuodelta 2000, no ekat versiot on 2010 ennen, mutta 2011. Nyt tämä on tullut keskusteluun tällainen tavallaan tasopohjainen opetussuunnitelma, mutta noin. Meidän pitäisi miettiä laajemminkin kuin vaan pelkästään, että voitaisiko me lisätä opetussuunnitelmaa jotain tasoja. Mä pari viikkoa sitten olin EU:n yliopistotutkimus- ja yritystutkimustapahtumassa ja sanoin, että meidän pitäisi tehdä tällainen Euroopan laajuinen opetussuunnitelma, joka on niin kuin The Levels. USA:ssahan on niiden Common Core -opetussuunnitelma, jonka tavoitteena oli yhdenmukaistaa heidän hajanaiset osavaltio-opetussuunnitelmat. Siis se ei kiellä osavaltio-opetussuunnitelmia, mutta Common Core kertoo asiat, jotka tulee tehdä ja missä järjestyksessä. Me voitaisiin aivan hyvin Eurooppaan tehdä samanlainen, mutta pykälä pidemmälle, missä me niin kuin tavallaan muutetaan vielä tämä koko eteneminen leveleiksi, eikä pysytä kiinni vanhoissa luokka-asteissa. Paitsi että tällä olisi oppimiseen etu, niin tällä kyllä edistettäisiin eurooppalaista, sanotaanko, education technology startuppien elämää, koska meillä esimerkiksi Euroopan opetussuunnitelmat on niin hajanaiset, että vaikka me kaikki opetetaan matematiikkaa, niin eri maiden edustajat pystyy riitelemään jopa siitä, että onko meidän järjestys parempi kuin teidän, vai onko meidän traditio parempi kuin teidän, millä itse asiassa ei ole mitään tekemistä oppimisen kanssa. Ja tämä pilaa taas sitten markkinat aika totaalisesti. Mutta oikeastaan nyt kun päästiin tuohon peleihin, siirrytään sujuvasti datan pariin. Oikeastaan meillä on dataa kaikkialla. Sitä on ihan rajattomasti. Meillä on kursseja aivan järjetön määrä. Coursera, Udemy plus kaikki muut. Meillä on ihan käsittämätön määrä kurssitarjontaa. Googlen kautta löytyy täysin, no ei nyt täysin ääretön, mutta niin kuin ääretön -1 määrä kaikenlaisia sisältöjä. Meillä on aivan liikaa ikään kuin dataa ja informaatiota suhteessa siihen, mitä me voidaan käsitellä. Ja mä en ollenkaan puhu edes vielä sosiaalisen median meille aiheuttamasta informaatioähkystä, vaan pelkästään siitä, mitä me voidaan saada hyödyllisiä dokumentaatioita. Ja tätä oikeastaan monella sektorilla ratkaistaan eri tavoin. 1930-luvulla Lontoon metrossa tehtiin selvempi kartta, koska Lontoon metrosta oli tullut niin kompleksi, että sen kuvaaminen aikatauluina, taulukoina, osoittautui hieman haastavaksi. Lukemalla hirveätä määrää eri taulukkoja ei välttämättä kuluttaja löytänyt nopeinta reittiä asemalta A asemalle B. Mutta muuttamalla asia kartaksi, tästä on hyvin nopea katsoa, että mikä on lyhin reitti johonkin.
Samalla lailla esimerkiksi Twitterissä liikkuvia viestejä me voidaan purkaa auki verkostoiksi. Tämä ei ole enää ollenkaan yhtä kaunis kuva, että tuollainen luonnollisen kaksulotteisen kartan tai oikeastaan kolmiulotteisen kartan päälle tehty kaksulotteinen representaatio on aika luettava, mutta tällainen Twitterissä olevan viestinnän verkosto on lähes mahdoton, mutta me voidaan piirtää niitä auki. Niinkin yksinkertainen asia kuin vaatekaupan pyörittäminen voidaan visualisoida auki. Eli kun meillä on hirveä määrä sitä myyntidataa, josta itse asiassa myyntidatana on lähes mahdoton tehdä mitään päätelmiä, niin tässä on yksi esimerkki, jossa tavallaan täällä ulkokehällä, tässä keskellä on tuotenimet. Ulkokehällä näkyy myynnin kokonaismäärät. Sitten tässä välikehällä, missä on nämä viivat, niin on kuvattu tuoteperheet. Eli tässä on yksi tuoteperhe, toinen tuoteperhe, kolmas ja niin edelleen. Ja oikeastaan se pihvi on täällä sisällä. Täällä on hierarkinen klusterointi siitä, mitä vaatteita on myyty yhdessä toisen vaatteen kanssa eniten. Ja nyt oikeastaan tästä sitten se, kun vaatekaupan volyymi on riittävän iso, niin se, ketä järjestelee ja suunnittelee kauppaa, voi katsoa, mitä tuotteita kannattaa sijoittaa samaan hyllyyn, koska se ei välttämättä ole sama tuotemerkki. Mutta tätä ei pysty perkaamaan auki myyntilogista tai kassakoneelta. Tämä vaatii erilaista visualisointia. Eli tässä on kolme yhdistettyä isoa teemaa. Uutisia on jo vuosikymmeniä visualisoitu tällaisina treemappeina, jossa tavallaan mitä isomman pinta-alan joku uutinen saa, sen merkityksellisempi se on. Esimerkiksi tässä kuvassa on sitten vielä vähän klusteroitu, minkä tyyppisestä uutisesta on kyse. Vähintäänkin luokiteltu niitä genren mukaan. Mutta mitä meillä on oppimisessa? Meillä on keskiarvoja. Tämä on yhdestä erittäin vakiintuneesta opetusalan järjestelmästä otettu heidän käsityksensä analytiikasta. Tuolla on ihan tarkoituksella peitetty ihmisten nimiä. Mutta tämä analytiikka kertoo meille, että kuinka monta prosenttia henkilö on käyttänyt ajastaan minkäkin aktiviteetin tekemiseen. Tämä ei pura millään tavalla auki, mitä se henkilö on osannut ennen, mitä se osaa nyt. Täällä on jotain testituloksia löytyy, mutta niin kun analytiikka ei pureudu ollenkaan siihen, että me selitettäisiin, että mihin tämä henkilö on menossa, mitä se on nyt oppinut, mitä sen tarvitsisi oppia lisää. Vaikka tämä kaikki pystytään nykydatasta laskeen. Opetuspuoli on analytiikan suhteen vähän jälkijunassa. Totta kai meillä on sitten noi Couserat ja LinkedInit, mitkä taas on analytiikassa äärimmäisen hyviä, mutta koska se on heidän business, niin arvatkaa, tuleeko ne järjestelmät meille. Niiden business on louhia sieltä datasta irti merkityksiä. Eli LinkedInin näkökulmasta esimerkiksi, kun joku haluaa rekrytoida jollain alueella lahjakkaan ihmisen, heillä on kaikki data selvittää, kuka on suorittanut milläkin arvosanoilla Couserassa tai vastaavissa kyseisiä kursseja ja kuinka nopeasti. Eli siis siinä mielessä niin kun heidän business perustuu ihan erilaiselle analytiikalle kuin tällä hetkellä meidän koulutusjärjestelmän analytiikka. Totta kai tuossa on käänteinen puoli. Mä työkseni käyn ilmoittautumassa Courseran kursseille, katon niitä viikon tai kaksi ja lopetan. Voitte uskoa, minkälainen mun profiili on LinkedInissä, kun mä lopetan kaiken, minkä mä aloitan. Aika totaalinen looseri oppimisen suhteen. Mutta siis tää on kääntöpuoli ja aika näyttää, että näkyykö se myös mun profiilissa oikeasti. Mutta analytiikkaa tarvii kehittää. Ja taas jos me palataan flowhun, niin keskeinen kohta oppimisessa ei ole se, että me kerrotaan kuinka monta prosenttia mä oon tehnyt harjoituksia ja kuinka monta prosenttia mun ajastani mä oon käyttänyt keskusteluihin, vaan kyse on siitä, että onko mun taidot ja haasteellisuus tasapainossa. Vaikka mä en saavuttaisi flowta, niin ilman tuota tasapainoa, niin opiskelu ei kulje. Eli jos mä hiukan tiivistän tätä. Google hakee meille yksittäisiä sivuja ihan hirveästi hyvällä tarkkuudella. Mutta ongelma itse asiassa ihan kaikessa oppimisessa, ei pelkästään Googlen kanssa, vaan myös oppijalle, jos se hakee sieltä Courserasta kursseja, on se, että jos oppija ei oikeastaan tiedä, mitä se ei osaa, niin se ei yksin pysty päättelemään, mitä sen pitäisi opiskella. Totta kai, jos mä oon putkimies ja mä en tiedä, miten joku liitos tehdään, niin se on hyvin helppo keksiä hakea. Mutta jos mä opiskelen nyt sitten vaikka jotain enemmän tietotyön suuntaista ja mulla on aukko, niin mä en pysty itse lähestymään, että mitä mun tarvitsisi selvittää.
Ja oikeastaan, kun oppija ei tiedä tavoitteitaan, matematiikasta tämä on helpoin kertoa, että jos vaikka nyt mun tarvitsisi opetella sitä differentiaalia, mä en sitä osaa, mutta en mä pysty purkamaan auki myös itse, että miksi mä en osaa, niin mä teen niitä differentiaalin harjoituksia, yritän opetella kaavoja ulkoa, ja ehkä jotain opinkin ulkoa, mutta ne unohtuu ensi vuonna. Ja itse asiassa mä välttelen oikeita ongelmia. Hyvin usein esimerkiksi differentiaalissa, meidän tilastolliseen aineistoon perustuenkin, niin ongelma ei ole differentiaalissa, vaan siinä, että raja-arvon käsite on jäänyt ymmärtämättä, tai oikeastaan ihan yhtä yleinen koko verranto on jäänyt vähän epäselväksi, mitä tarkoitetaan verrannolla. Ja oikeastaan tässä samassa, kun mä en voi selvittää mun oppimistarpeita, mä en ymmärrä, miksi mä en osaa jotain, on hirveän helppo luovuttaa ja lopettaa. Eli ihan flow mukainen juttu. Nyt mun uudemmassa tämän vuoden startupissa me ollaan alettu rakentamaan osaamisista, tutkimuksella on 10 vuotta taustaa, mutta firmalla vähän vähemmän. Tehdään osaamisista tällaisia tree mappeja, karttoja, jossa tavallaan jonkun kokonaisuuden, vaikka nyt sitten matematiikan, edellisessä esimerkiksi lääkelaskujen, ikään kuin osaamiskokonaisuus puretaan tällaiseksi kartaksi, joka visualisoidaan kaksulotteisesti. Mitä lähempänä nämä solut on toisiaan, sen lähempänä ne on toisiaan myös siellä työelämän puolella. Ja oikeastaan, miten tämä on upotettu oppimateriaaleihin, jossa tätä on nyt testailtu, niin meillä voi materiaali olla jaossa missä tahansa alustassa, vaikka Udemyssä, Courserassa, yhtä hyvin printattuna kirjana tai vaikka tulostettuna lappuna tuossa huoneen ovella. Mutta kun me tullaan kurssille, niin me skannataan meidän omalla älypuhelimella tuollainen koodi, joka yhdistää puhelimen ja materiaalin. Täysin anonyyminä, me emme tiedä kuka sen skannasi. Osaamiskartta aukeaa ensin tyhjänä. Siellä on tavallaan nuo osaamissanat, käsitteet ja niiden väliset suhteet. Kun mä oon tehnyt jonkun tehtävän, katsonut videon, käynyt ehkä opetuskeskustelu jonkun kanssa, mä skannaan seuraavan koodin ja arvioin, että miten mä oon tästä suoriutunut. Jos on hyvin, niin peukku ylös, jos mä en ole ymmärtänyt, niin peukku alas. Ja profiili muuttuu sitten niiden teemojen osalta, mitä tämä kyseinen koodi tai aihe kertoi meidän käsitelleen. Profiili kehittyy, hiukan orastavaa keltaista, eli jotain tietoa on olemassa. Mä opiskelen lisää pätkiä, arvioin lisää. Profiili lähtee kehittyä niiltä alueilta, mistä mä oon saanut todennetusti osaamista. Profiili kehittyy vihreämmäksi, kun musta tuntuu, että mä etenen hyvin. Mutta sitten tulee haastekohta, tulee liuosten laimennus. Tämä on oikeasti hirveän iso haastekohta monelle. Eli mitä tapahtuu, kun liuosta laimennetaan? Käytännössähän tämä on ihan pelkkä verranto, mutta siinä on henkisesti joku iso kynnys. Mutta mä joudun peukuttaa monta kertaa alaspäin. Mun profiilissa alkaa näkyä punaista, mikä tarkoittaa, että täällä on nyt todettu vaikeuksia. Ja punainen ei näy pelkästään siinä laimennuksessa, vaan se rupeaa valuun alas kaikkiin asioihin, sinne verrantoonkin ja funktioon, koska ne on oikeastaan osasyy siihen, että miksi liuos ei laimene oikein. Ja nyt sovelluksen avulla niin me tehdään näkyväksi henkilölle, paitsi se, että mikä on tämän kurssin niin kuin kokonaisuus, kuinka paljon siihen sisältyy materiaalia, niin tässä näkyy, kuinka paljon mä oon kattanut, joko vihreällä tai punaisella, eli mitä mä oon peukuttanut. Mitä osaa mä en vielä ymmärrä, ja nyt ennen kaikkea tässä kohdassa, että missä mulla on mahdollisesti lisäoppimisen tarvetta. Ja mä voin keskittyä noihin käsitteisiin. No, tuossa on nyt sitten hyvä profiili, kun me ollaan ongelma korjattu, mutta miten tämä auttaa löytämään informaatiota, niin mennään siihen. Meillä on materiaaleista linkkejä sekä digitaalisiin materiaaleihin. Siis kaikki on koneellisesti laskettu, eli mitään ei tehdä käsin. Ainoastaan materiaaliin liitetään asiat käsin. Me voidaan liittää myös niitä perinteisiä kurssikirjojen materiaaleihin viivakoodeilla. Kirjojen takanahan on ne viivakoodit. Eli esimerkiksi tämä kohta liittyy kirjaan, joka on perinteisesti ollut kurssikirja. Me pistetään kurssikirjan viivakoodia. Koko kurssikirjan data on mallinnettu systeemiin. Eli mitä tämä kurssikirja kertoi? Miltä tämän kurssikirjan alueelta näkyy hiukan huonosti, mutta siellä on muutamia vihreitä soluja ja muutamia keltaisia soluja. Mutta me nähdään tavallaan se kurssikirja purettuna auki. Ja nyt se kurssikirja voi toimia meille avaimena, että kun katsotaan enemmän eteenpäin. Meidän MOOC-kurssi tarjoaa jonkun pohjarungon, mutta se oppilaitoksen kirjasto tarjoakin loput. Eli tuosta me päästään tarkentamaan, mitä teemoja on. Ja lopulta klikkaamalla jotain teemoja me löydetään sieltä yliopiston tai ammattikorkean kirjastosta kirjat, jotka saattaa antaa meille vastauksia.
Eli ajatuksena on paitsi tehdä niin kuin tiedosta näkyvää siitä kokonaisuudesta käsitemallista, mitä mä opiskelen, niin tuoda myös yhteen tavallaan näitä yliopiston perinteisiä ratkaisuja, kuten kirjasto, jossa on ihan tolkuton määrä printattua tavaraa ja vielä enemmän pääsyä sähköisiin materiaaleihin, jotka itse asiassa monessa tilanteessa on paljon relevantimpia kuin se 10 vuotta vanha kurssikirja, jos me tiedetäänkin, että mitkä tämän vuoden tieteelliset artikkelit liittyy just tähän teemaan. Totta kai me voidaan käyttää kirjaston perinteisiä tiedonhakukoneita ja niin edelleen, ei tämä ole niin kuin mikään niitä poistava tai muuttava tekijä, mutta tiedonhaku perinteisillä koneilla on vaan hitaampaa, kun mä en tiedä, mitä tietoa mä täsmällisesti ottaen tarvin. Eli sama Googlella. Mä voin hakea kyllä Googlesta kaiken ton saman, mutta jos mä en tiedä hakusanoja, sitä kontekstin kokonaisuutta ja itse asiassa mitä mä tarvin, niin ei se Googlekaan vastauksia anna. Eli tuossa on nyt tavallaan sama matikasta, että kartta, joka on alulla ja kartta valmiina. Tämä toimii pelillisesti myös niin, että nuoret on hirveän motivoituneita saamaan profiilin vihreäksi. Eli totta kai tässä on huijauksen mahdollisuus. Aina kun mä arvioin itse, niin mä voin peukuttaa ylös, vaikka oikeasti en ymmärtäisi, mutta mä huijaan itteeni. Järjestelmä ei silloin auta mua. Tän avulla ei anneta arvosanoja, niin siitä ei ole mitään iloa. Yleensä nuoret ymmärtää, että jos tämä ei liity arviointiin, niin tätä voi käyttää aika rehellisesti, varsinkin kun systeemi on anonyymi. Mutta joka tapauksessa oman profiilin vihreäksi tekeminen on motivaatiotekijä, minkä takia tehdään sitten pari tehtävää enemmän kuin muuten tehtäisiin. Mutta mä alan summailemaan. Me ollaan käyty läpi hiukan jakelua, massiivikursseja, App Storea, pelillisyyttä ja nytten informaatioähkyä. Mutta nyt oikeastaan se ajattelemisen aihe, mikä liittyy sekä meidän julkisiin koulutustoimijoihin että firmoihin, jotka toimii koulutuksen alueella, on oikeastaan se, että pelisäännöt on alkanut muuttua. Me ollaan eletty tähän asti tällaisessa rakenteessa, jossa valtio hallitsee ikään kuin tilannetta, antaa oppilaitoksille luvan kouluttaa ihmisiä ja myöntää niille jonkun määrän todistuksia vuodessa. Yritykset on voinut tuottaa siihen perinteisesti oppikirjoja tai materiaaleja, joskus jopa kursseja. Mutta jos me mietitään nyt vaikka Courseran aiheuttamaa muutosta. Courserassa ei ole sisäänpääsyrajoja. Siellä ei sanota, että okei, sä et kuulunut nyt 30 valitun joukkoon, että sori, ei sulle opetusta. Vaan kuka tahansa voi tulla opiskeleen mitä tahansa. Meillä on olemassa luottamusjärjestelmiä, jotka dokumentoi suoritettuja korkeatasoisia kursseja. Henkilökohtaisesti noin niin kuin yrittäjänä ja työnantajana mä pidän LinkedInissä näkyviä Courseran suorituksia ihan yhtä hyvinä kuin meidän suomalaisten yliopistojen suorituksia. Coursera ei vielä myönnä todistuksia, mutta mä oon aivan varma, että ei mene kauan, niin ne rupeaa myöntämään. Koska siinä vaiheessa, kun niillä on luottamusjärjestelmä, jossa suurin osa työmarkkinoista luottaa, että LinkedInissä näkyvät Courseran kurssit on arvokkaita, niin kyllä Coursera liiketoimintayksikkönä ymmärtää, että Coursera Master Degree on aika hyvä bisnes. Ja kun se todennetaan LinkedInissä, meillä on luottamusketju olemassa. Ja yrittäjänä, työnantajana, se on maisterin tutkinto. Julkisiin virkoihin se ei tule kyllä varmaan kelpaa hetkeen, mutta niin kun työmarkkinat tätä peliä määrää, jotenka me tullaan olemaan tilanteessa, jossa tavallaan opiskelijasta tulee se kuningas. Opiskelija suorittaa jotain, millä hän parantaa asemaansa työmarkkinoilla. Työmarkkinat arvostaa tutkintoja työmarkkinoiden lähtökohdista. Ja oppilaitokset, koulutusyritykset, siis Courserakin on yritys eikä yliopisto, ne myöntää tutkintoja, myöntää todistuksia ja niitä jopa käytetään ristiin. Yliopistopuolella ihan yhtä lailla kuin ammattikorkeapuolellakin, niin Courserassa tai edäksessä tai missä tahansa luotettavassa järjestelmässä suoritetut massiivikurssit on kelvollisia niin kuin tutkinto-opetuksen suunnitelmiin yhtä lailla. Mä oon 2010, kun mä olin jonkun aikaa päätoimisesti Satakunnan ammattikorkeakoulussa, niin tietojen käsittelyn opintoja silloin hyväksynyt Stanfordin tekoälykursseja osaksi meidän ohjelmistotuotannon suorituksia. Tässä ei ole niin kuin tavallaan mitään epäselvää, että olisi vastakkainasettelu. Vaan oikeastaan nyt meidän pitää tässä nähdä, että mikä on meidän pelipaikka. Isot yliopistot tulee tuottaa erittäin korkeatasoisia materiaaleja. Niitä tulee suorittaa miljoonat ihmiset. Missä kohdassa on meidän paikka? Mikä on oikeastaan meidän kampuksen lisäarvo? Voidaanko me tässä pelissä jossain kohdassa tuottaa sellaista lisäarvoa,
että opiskelija haluaa tulla suorittaa vaikka Coursera-kurssin meidän kautta. Tarjotaanko me jotain ohjausta? Suomennetaanko me asioita opiskelijoille? Autetaanko me löytää just ne pullonkaulat, mikä estää oppimista? Mä en näe tässä kuvassa oikeastaan muuta kuin yhden uhan, pelkästään mahdollisuuksia. Meidän täytyy miettiä tavallaan uudessa tilanteessa, mitä me voidaan tarjota kuluttajalle. Me ollaan kuluttajamarkkinalla, haluttiin sitä hyväksyttä, jei. Mitä me tarjotaan kuluttajalle, mikä on meidän strategia? Ainoa uhka mun mielestä on se, että me ummistetaan silmät, että tällainen muutos on menossa. Eli yhteenvedettynä. Meillä on miljardin ihmisen asiakaspotentiaali. Okei, kaikki ei ole yliopistoasiakkaita. Mutta mitä enemmän me poistetaan luku- ja kirjoitustaidottomuutta, sen enemmän me tuodaan niitä, ketkä tarvitsee ammatillista osaamista. Jotenka kyllä toi miljardi varmaan pysyy, vaikka me ratkaistaisiin SkillPixelsinä koko ala-asteongelma maailmasta. Vähän on matkaa vielä. Mutta miljardin ihmisen potentiaali on järjettömän iso. Halutaanko me ottaa siitä edes prosentti haltuun? Kiitos.